simple. Yes, road trip. Niitä kuusi kruunua siitäkin perin. Pystytkö lähettiin? Kyllä ne pystyy, mä sen kuusi kruunua sieltä, mutta ei pysty ottaa dieseliä. Sitä mä muuten ihminen. Ei no, vittu, ei toimi saa. Samaa paremmin kuin varsinkaan. Eikö kuusi kruunua? Niin joo, se on kuusi. Joo, suoraan ja... Seconds rolling down. FM 70, 155.9. Time's up now. Big applause for Ari all the way from Finland. Through to the final is... Now it's okay to open the doors. Is Ari ready? Jeppe redo. Vi säger lycka till final I Extreme. Varsågoda, högspelande bil vinner. 1563, 1563 for Ari. Ett 591 på Jeppe. And the winner in Extreme.